No niin, tänään puhutaan vähän ysäri-asiaa, eli Speed, joka on 90-luvun yksi ehkä merkittävimmistä toimintaelokuvista, ja sen lisäksi tänään puhutaan myös siitä Speedin ei niin merkittävästä jatko-osasta. Mutta sitä ennen, ai, Speed on kyllä hyvä. Olen nähnyt tämän aikanaan elokuvateattereissa kyllä silloin, kun se tuli, ja tämähän oli se surullisen kuuluisa näytös sitten, missä oli suosikin ilmaisnäytös, ja siinä mun viereen istahti joku matami, jolla oli tosiaan aurajuustodippiä ja sitten kokonainen patonki siinä, ja se alkoi ruokailemaan siinä sitten mun vieressä, ja se oli muutenkin aivan täynnä, se oli ihan sikana porukkaa, se oli sali täynnä, ja se oli vähän tämmöinen isompi täti, niin sitten se oli vähän ahdasta siinä ja mä olin niin killi, niin mä en vittinyt sanoa mitään. Mutta kyllä mä nykyään varmaan sanoisin, että vittu mene vittu syömään piknik jossain vittu muualla kuin tänään elokuvateatterissa. Mutta se nyt ei liity tähän elokuvaan sen enempää. Tää on ohjannut semmonen äijä kuin tietysti toi Jan de Bont, joka sitten tätä ennen oli ehkä tunnettu parhaiten DP:nä, eli Director of Photographilla, eli se oli muun muassa Die Hardia ollut kuvaamassa, ja onhan sen filmografiassa toinenkin mielenkiintoinen juttu, eli se oli se Roar, se villieläin elokuva sitten, niin sitä oli Jan de Bonttikin kuvaamassa, mutta se on tehnyt vaikka kuinka monta kuvannut tätä ennen ja sen jälkeenkin vielä sitten. Ja sittenhän se ohjasi muun muassa sitten ton Speed 2 ja myöskin sitten Twister-elokuvat siinä sitten niin muun muassa. Mutta tää oli sen oikeastaan, tai siis ei mikään oikeastaan, mutta tää oli sen ensimmäinen elokuva niin kuin näin niin kuin ohjaajana elokuva sitten kyllä. Että, joo, ja kyllä se mun mielestä osui tosi hyvään niin kuin napakymppiin heti tässä. Mutta alun perin, uskokaa tai älkää, niin siis Speedhän oli kehitetty low budget elokuvana, B-luokan toimintaelokuvana, ja sen piti olla Jeff Speakmanin elokuva, mutta sitten joku isompi studio oli sitten, se oli tiettyjen mutkien kautta sitten mennyt sitten ison studion haltuun, ja sitten siitä oli innostuttu tekemään niin kuin sitten isomman budjetin elokuvaa, ja jos et ihan väärin muista, voin puhua ehkä paskaakin tässä, mutta niin kuin tarkoitus oli jossain vaiheessa jopa niin kuin Lethal Weapon, olisiko se niin kuin Lethal Weapon 3, tämä piti olla tämä kässäri sitä ennen, tai Die Hard 3, joku näistä. Mutta siitä lopulta tuli sitten ihan alkuperäinen IP:nsä nimeltä Speed sitten, ja tämähän on hyvin yksinkertainen elokuva, eli Keanu Reeves esittää poliisia nimeltä Jack Traven, joka sitten yhdessä partnerinsa kanssa sitten alussa joutuu hirveän pitkä alkukohtaus, niin joutuu tukkanuottasille tämmöisen terroristin kanssa, jota esittää Dennis Hopper, Howard Payne-niminen terroristi, joka on kaapannut hissin sitten hallintaan täällä pilven piirteessä ja uhkaa räjäyttää sen alas, jos ei hänelle makseta $1 miljoonaa. Ja sen parina sitten toimii Jeff Danielsin esittämä Harold Temple, ja sitten yhdessä ne ratkaisee tämän tilanteen sitten, ja luullaan, että Howard Payne kuolee, mutta ei kuollutkaan, nimittäin Howard Payne tulee kostamaan kyllä Keanu Reevesille ja kumppanille. Nimittäin muutama viikko myöhemmin sitten niin Howard Payne soittaa tälle Keanu Reevesille, tai ensin räjähtää bussi ja sitten se soittaa siinä puhelinkioskiin, että satana kyttä paskavittu. Nyt tulee kosto, että yhdessä busseista on pommi ja se aktivoituu, kun se bussin vauhti menee 50 kilometriä tunnissa, ja sen jälkeen, jos se laskee se vauhti siitä alemmas, niin sitten se pommi räjähtää, että sun täytyy nyt mennä sinne bussin kyytiin, ja katsokin, ettei se vauhti putoa sitten alaspäin. Joo. Tässä on hyvin niin kuin yksinkertaisuudessaan tämä juoni. Samaan aikaan, kun Keanu Reeves yrittää päästä, itse asiassa ensinnäkin toi Keanu Reeves yrittää päästä sinne bussiin, se on jo oma seikkailunsa, ja sitten kun se pääsee sinne bussiin, niin siellä tapahtuu asioita, että sitten se joutuu, tämä Sandra Bullockin esittämä sitten tämmöinen Annie joutuu sitten ohjaamaan sitä bussia. Ja se on sitten oma seikkailunsa taas niin kuin uudestaan, ja siellä tapahtuu kaikennäköistä, niin moottoritie on katki, sitä ei ole rakennettu loppuun, vaikka kartalla se näyttäisi olevan, ja niitä pitää hypätä, ja sitten lopulta ne keksii sillä, että ne menee lentokentälle sitten vetään siellä paskarinkiä, että se vauhti pysyy samana, ja sitten se pommimies on tyytyväinen. Ja samaan aikaan nämä kytät sitten tämän Harold Templein johdettamana sitten koittaa selvittää, että kuka tämä jätkä on sitten, joka tätä pommihommaa hoitaa, ja lisäksi sitten siinä
tämä Howard Payne, terroristi, pyytää sitten lisää rahaa siinä sitten. Tässä monta asiaa. Tämä on hyvin yksinkertainen, mutta silti tässä pyörii niin kuin monta asiaa samanaikaisesti. Ja mä tykkään siitä. Mä oon aina tykännyt tästä leffasta. Jopa silloin ekalla kerralla, kun näin tämän elokuvateatterissa. Tämä on hirveän niin kuin tämmöinen intensiivinen elokuva. Tämä on oikeasti ihan aidosti jännittävä elokuva. Vaikka mä nyt katsoin tämän uudestaan taas tällä 4K:lla, niin siltikin mä tunnen, että okei, tässä on niin kuin vauhdin tuntua. Tämä tuntuu aidolta. Tämä on pitkälti kuvattu niin kuin on camera. Mä en tiedä, olisi tässä mitään visuaalisia efektejä. Mutta siis se auto on liikkeessä. Mä näen, että se on kuvattu oikeasti liikkeessä olevassa autossa, eikä missään niin kuin green screen studiossa. Sillä on niin kuin paljon merkitystä. Sitten nämä kaikki stuntit, kun autoon hypätään, bussiin hypätään ja bussista hypätään pois ja vauhdissa tehdään tämä kaikki. Ja mennäänhän siinä yhdessä kohtaa myös sinne, sinne bussin alle sitten vähän purkaan pommia. Niin siis ne on kaikki hyvin tehty ja siis täytyy vaan ihailla sitä stunttityöskentelyä, mitä tähän on mennyt. No täytyy kyllä sanoa sitten, että lopussa sitten tämä menee ehkä vähän yli, kun sitten tulee vielä kolmas vauhtikohtaus sitten, mikä tapahtuu siellä Subwayssa ja mua oikeastaan rupesi naurattaa se, että mitenköhän se Subway toimii, siis sillä lailla, kattokaa sitä kohtausta sillä lailla, että aina kun mä menen tonne, niin joku kävelee vaan sitä vaunun ovesta ja sen jälkeen näytetään, kun se nousee sinne Subwayn katolle. Mistä vitusta sinne menee tämmöiset portaat? Missä junassa on tämmöiset portaat, että sä pääset matkustamosta kiipeen sinne katolle? Varsinkaan missä metrossa on tämmöiset portaat? Mutta ilmeisesti siellä on, tässä metrossa on osoitteet portaat, mutta kiinnitä huomiota, niitä ei ikinä näytetä, että miten ne menee ulos siitä, tiedätkö, metrovaunusta. Mutta jo aika pientä. Siis se on movie magicia, antaa vauhdin viedä kyllä. Lisäksi tämä on hauska ja mun mielestä siis Keanu Reevesillä ja sitten Sandra Bullockilla on ihan kivaa tämmöistä kemiaa tässä, että tässä on vähän tämmöistä orastavaa romantiikkaakin myös. Lisäksi siis nämä kaikki hahmot täällä bussissa, niin nämä on mielenkiintoisia tyyppejä. Siellä on sellainen meksikaani äijä, sellainen iso äijä ja sitten siellä on se rosvoäijä, myös meksikaani sattuneesta syystä ja sitten siellä on sellainen turistiäijä. Ja sitten mitä kaikkea muita siellä on, mutta kaikki on kiinnostavia henkilöitä. Ihan aidosti mulle tulee, että okei, mä välitän, että mitä tässä tapahtuu niille. Että siellä ei ole ketään sitä ärsyttävää moottoriturpaa, eikä siellä lapsia, eikä mitään. Tässä ei tule sellaista ekstra ulottuvuutta siltä osin kyllä, mikä on hyvä. Siis en mä tiedä, jostain syystä, jälleen kerran kun mä katoin tätä Speedia tässä 4K:lta, missä on muuten helvetin hyvä kuvanlaatu, aivan törkeän kuvanlaatu. Törkeä hyvä kuvanlaatuinen, kirkas, terävä, kaikki mitä sä siltä haluat. Niin jotenkin mulla taas tuli mieleen tässä, että okei, tää on niitä harvoja elokuvia, missä kaikki osa-alueet jotenkin on täydellisessä symbioosissa toistensa kanssa. Kaikki osa-alueet on niin hyviä, kun ne voi tämmöisessä kontekstissa olla. Eli siis toisin sanoen, mä en keksi mitään, mikä tästä elokuvasta tekisi vielä paremmin. Okei, ehkä vähän terottaa sitä loppua, mutta kyllä se loppukin on kuitenkin palkitseva. Ja se, miten Dennis Hopperi lähtee, niin se on hieno juttu. Ja siis tykkään vielä siitä tosi paljon tässä, että siis tää on R-rated elokuva. Tää voisi helposti olla, siis ei olisi mitään saumaa, että tää nykyään tehtäisiin R-ratedinä. Tää olisi PG-13 elokuva. Mutta se tarkoittaa sitä, että tää on R-rated elokuva, niin tässä on kiroilua ja tässä on aika verisiäkin kohtauksia. Se kun Dennis Hopper lyö sitä yhtään ja ruuvimeisselle korvaa ja sieltä roiskuu verta ja sitten se koko ajan fuckia, motherfuckia ja tämmöistä ja sitten tosiaan ammuskeluissa lentää verta ja tällä. Niin, tää on just tämmönen pitääkin olla menisi jopa niin pitkälle, sanoisin, että viimeisiä tämmöisiä studiotoimintaelokuvia, mikä on en sano viimeinen, mutta viimeisiä. Tää alkaa olemaan näitä aikoja, tää 94 vuosi, että silloin isolla studiolla alkaa hiipua mielenkiinto tämmöistä R-rated toimintaelokuvaa kohtaan ja pikkuhiljaa aletaan siirtyä tämmöisiin katastrofielokuviin, sitä myötä sitten fantasia-elokuviin Lord of the Ringsien muodossa ja sitä myötä sitten johonkin kaikennäköiseen franchise-hommiin, niin kuin Harry Pottereihin ja sitten vitun X-Meniin ja kaikkeen Marveleihin tämmöiseen, mutta sanoisin näin, että tämmöisen IP, siis mikä ei perustu mihinkään IPC, vaan standalone toimintaelokuva, R-rated, ison budjetin filmi. Isä nyt en tiedä kyllä paljon tämä budjetti on, mutta sen mä tiedän, että tämä oli hirveä hitti kyllä. Niin
Mutta siis sitä olin sanomassa, että nykyään ei varmasti enää tämmöinen toteutuisi. Ja täytyy nauttia siitä, mitä meillä on. Kyllä mun täytyy sanoa, että siis tää on niinku joka aspektiltaan tosi hyvä elokuva. Mä jaksan tän aina katsella. Tää on viihdyttää todellakin niinku kestoisa ajan niinku, ihan niinku suvereenisti kyllä. Ja mä annan täydet 5 tähteä. Se on uskomatonta, mutta totta kyllä. Siis niinku täydellistä popcorn-viihdettä, kun vaan voi olla. Ja vielä lopuksi pitää mainita tästä Blu-raysta, missä on sika tyhmä tai oikeastaan sika hyvä tämmönen Java-peli. Eli sä voit joko valita siitä, että Jack Draven tai Howard Payne, kelle sä pelaat. Ja sit sun pitää niinku kaukosäätimellä valita siitä ruudusta kohtia. Ja kun ne on keltaisia, niin sä painat nappia, niin sit se räjähtää tai purkaa pommin, riippuen hahmosta, mitä sä oot valinnut. Että siis tosi tyhmä idea, mutta niinku, tavallaan niinku, tietynlaista charmia tässä on, kun nämä on näitä alkuaikojen Blu-rayta, mikä on tullut, niin silloin keksittiin kaikkia tommosia ihmejuttuja. Mun mielestä tuossa Flyssa on samanlainen, se on kärpästen lätkimispeli on siinä sitten. Että se on kyllä, tämmösiäkään ei enää tehdä kyllä vielä. Mutta sitten vuonna 1997 Speed sai jatkoa. Ja sitten tuli Speed 2 Cruise Control. Tän on myös ohjannut Jan de Bont ja tätä on haukuttu ihan helvetisti, että tää on todella paska jatkoosa. Ja mä en ollut koskaan ennen nähnyt tätä, mutta sitten onneksi tuli katsojalta lahjoitus, oliko se sitten Super Heavy Valruksesta, kun tuli tää tämmönen tupla diski, niin ajattelin nyt sitten, että mä katson vihdoinkin sitten Speed 2 ja sitten katselin sitä varten ensin muistin virkistämiseksi myös tämän 4K niin pohjille. Katoin ne peräkkäin samana iltana sitten, että voin vahvistaa tämän laadun tippumisen siinä. Ja voi pojat, se ei ole kyllä yhtään liioiteltua. Ei yhtään liioiteltua, että kuuluuko Speed 2 paskasaaviin vai ei. Siis tää on ihan sikapaska, niin kuin, siis voi herran jumala, että tää oli vielä huonompi, mitä mä ajattelin kyllä. Tässä on korvattu Keanu Reeves sitten Jason Patrickilla ja se on eriniminen kyttä nimeltä Alex. Ja se sitten seurustelee Annien kanssa ja sitten ne kohtaa tämmöisessä humoristisessa taka-ajon yhteydessä siinä sitten, että ne on jo pariskunta tällä. Ja sitten ne sanoo, että me ollaan menossa risteilylle tossa, että niin kun, se on vähän niin kuin tämmönen reissu, missä tää Alex meinaa kosia sitten tätä Annia. Ja tässä niin heti menee päin vittua tää. Tässä on heti niin kuin varmaan 20 minuuttia tämmöistä parisuhde diipadaapaa, mikä ei pitäisi kuulua niin kuin Speed-elokuvaan, toimintaelokuvaan eikä mihinkään. Tää on niin kuin, siis mä en rekisteröi mitään kemiaa niin kuin Jason Patrickin ja Sandra Bullockin välillä kyllä yhtään, että kyllä siinä Keanu Reevesiä tulee ikävä. No niin, mutta sitten täällä risteilyllä sitten on ongelmia, koska Willem Dafoe esittämä tämmönen Geiger-niminen äijä, tämmönen joku tietokoneekspertti, tulee tänne risteilylle ja hänen tavoitteensa on sitten kaapata tämä risteily, eli niin sanotusti pistää cruise control päälle. Ja ainoa motiivi hänellä oli se, että hän sairastui johonkin tautiin, missä tarvitaan iilimatoja imeen häneen verta. Ja koska näin tapahtui, niin tämä varustamo, joka sitten tilasi häneltä näitä tämmöisiä tietokonejärjestelmiä, niin antoi sille kengänkuvan perseeseen. Niin se on niinku periaatteessa, se on koko tämä motiivi tässä. Ja se ottaa sen laitteen hallintaansa tämän risteilyaluksen käyttäen sitten niin semmoista tietokonesysteemiä siellä hytissä ja sitten se menee sinne niin ohjaamoonkin vielä, esittää känniläistä ja sitten äijät on, että hei et sä saa olla tällainen, niin miten sä pääsisit edes tuolla, niin koitapa niin jossain Ruotsin laivalla, koitapa mennä sinne, että esitä känniläistä, mä tuun tänne komento sillä, mä tuun kattelen tänne ja sitten vielä kompuroi sinne. Jumalauta sä lentäisit sieltä kun niskaperseotteella niin ulos niin nopeasti, olettaa, että sä edes pääsit sinne. Eiköhän se ainakin 2 ovea, mitä sun pitäisi lukolla avata siinä sitten joo, mutta tää äijä pääsee sinne, pistää sitten jonkun kuuntelulaitteen siinä ja sitten se ottaa se laiva hallintaansa kyllä. Sitten täällä on tämmöinen joukko erilaisia ärsyttäviä ihmisiä on tällä risteilyllä sitten ja tietysti lapsi. Lapsi on oltava aina vaarassa siinä sitten.
No sitten se tekee sillä lailla se tietokone-ekspertti, että se jotenkin teki tulipalohälytyksen niin, että kaikki ihmiset sitten, suurin osa ihmisistä ainakin lähtee sieltä niin kuin pelastusveneillä sitten pois. Ja sen idea on siinä, että siis se laiva on tyhjä, niin se ohjaa sen automaattisesti osuun päin sitten sellaista jättimäistä tankkeria sitten, että se räjähtäisi siinä sitten. Niin, Speed 2 Cruise Control on todella paska elokuva. Tässä ei ole mitään vauhdin tuntua. Siis niin kuin, tää on jo niin kuin, tää oli, mun mielestä se oli kirjoittanut, yksi käsikirjoittajista oli tää Jan de Bont, niin mitenkä oli niin kuin hyvä idea pistää tämmönen vauhtielokuva risteilyaluksille, jossa sun viehätys on siinä, että sä niin kuin kaahaat. Ajat kovaa niin kuin vaarallisissa paikoissa. No kyllähän risteilyaluksetkin, kyllä ne voi kovaa mennä, mutta ne on yleensä keskellä merta. Ei siinä ole semmoista niin kuin, vauhdin tuntua. Niin tässä on heti ensimmäinen virhe. Lisäksi tässä on kaikki päin helvettiä. Niin kuin mä sanoin, Jason Patrickilla ja Sandra Bullockilla mitään kemiaa, ei mitään. Mä en tunne mitään. Niiden dialogi on ihan paskaa ja kaikkien muidenkin dialogi on ihan paskaa. Willem Dafoe, mikä on yleensä tosi hyvä näyttelijä ja hyviä rooleja vetää, niin tässä se on ihan mitään sanoton paviaani kyllä, että siitä ei mitään iloa. Tämä varmaan Willem Dafoe niin kuin, ehkä huonoin roolisuoritus koskaan. Sitten tämä niin kuin tehosteet, mitä tässä on, niin tässä on selvästi vähän niin kuin liikaakin ehkä kunnianhimoa, että ei niillä ollut varaa käyttää oikeita niin kuin risteilyalusta tuommoisen, eikä varmaan millään filmiyhtiöllä olisi. Niin selvästi monet jutut on tehty studiossa tällä, ja niin kuin sanottu, ei tässä ole mitään vauhdin tunnetta tällä, ne on vitun paskoja tehosteita nämä kaikki. No okei, se laituriin törmääminen oli ihan hyvä, mutta kaikki muu siinä, niin kun nämä on niin feikin näköistä, mä en saa mitään wow-efektiä kyllä tässä. No se piti sanoa, että se oli ihan hyvä, että tässä oli Bo Svensson oli laivan kapteeni. Se oli niin kuin ehkä elokuvan kohokohta, mutta muuta tässä ei oikeasti, tässä ei ole mitään. Tämä on juuri niin paska elokuva, kuin mitä niin kuin tämä maine antaa todellakin ymmärtää. Mä en voi ymmärtää, miten ne on antanut vihreätä valoa tällä elokuvalla, niin kuin saatana sentä. Mä en uskonut, että tämä olisi ollut näin mahalasku. Mä ajattelin, että okei, tämä on sentään niin huono, että se on hyvä, mutta ei ollut. Tämä oli vaan niin huono, että se on huono elokuva kyllä. Siinä oli se potkurikohtaus, tiedätkö, se laiva, jotenkin siinä oli semmoinen, että niiden pitää sulkea se laiva sillä, että yrittää pistää joku ankkuriköyden sinne laivan potkuriin ja se Jason Patrick sukeltaa sinne, niin ihan täysin mitään sanomaton kohtaus. Niin mä tajuan, mitä siinä on haettu, mutta se ei niin välity ollenkaan se semmoinen vaaran tunne siitä. Siis niin tuntuu siltä, että niin Jan de Bont olisi ottanut niin jotain rentouttavia pastilleja jokapäiväinen kuvauksen meno. Niin tässä ei ole mitään tämmöistä niin toiminnan dynamiikkaa. Tässä ei ole mitään niin kuin, semmoista, niin kuin, että sä olisit sillä vähän, että ai saakin, nyt vähän jännittää. Sä oot vaan sanoa, että jaa, okei, noinkin tapahtui. Ja kyllä se lopussa, siis se lopun, se ei jumalauta, siinä on Willem Dafoe niin kuin lenteilee sillä lentokoneella ja sitten se törmää siihen jonkun laivan mastoon, sen tankkerin mastoon ja sitten se räjähtää se koko paska siinä, niin tässä ei niinku saavutettu mitään. Sen piti estää, että laiva ei törmää siihen tankkeriin, mutta kyllä se törmäsi. Mä en edes pysty kuvittelemaan, kuinka suuri ekokatastrofi tässä tulisi tässä, kun se täydessä lastissa oleva tankkeri räjähtää jonkun aurinkorannan siinä edustalla kyllä. Halvan näköinen elokuva. En voi uskoa, että tämä on niinku tehty tosissaan edes. En voi uskoa. En vittu voi todellakaan uskoa. Todella perseestä. Siis niinku, ainoa mitä mua harmittaa se, että okei, miksei tässä on mieluummin kuin toi Jason Patrick, niin tässä olisi pitänyt olla Tom Cruise. Sitten olisi niinku Speed 2 Cruise Control, niin se olisi voinut pistää mainoslauseeseen, että nobody puts cruise in control. Tämä on tämmöisiä asioita alkaa miettiä, kun katselee näitä paskoja filmejä kyllä. Ihan, siis ei ansaitse olla paskasaavissa, täysin mitään sanomaton tekele kyllä ja ihan täyttää kurapaskaa kyllä, että en tule ikinä enää kattoon kyllä uudestaan. Että elokuva oikeasti, varsinkin kun tämän katsoo ensin, niin se sai mut vaan vihaselle tuulelle kyllä, että kuinka ne kehtaa. Pistetään tää laserdisk peittämään tämän paskasaavin tätä
tää niinku karmea esteettinen haisevuus tästä ja ihaillaan tätä laserdiskin kantaa, joka lahjoitti Aceman. Siinä on asennetta ja munaa toisin kuin missään aspektissa Speed 2 kyllä. No niin, ootko sä nähnyt Speed 2 ja ootko sä nähnyt Speed 1? Kerrohan nää kommenteissa ja jos sulla on jotain ideoita, että mistä haluaisit kuulla vastaavanlaisen arvostelun, niin pistähän siihen kommenttikenttään. Minä kiitän, että katsoit ja nyt meikä poika lähtee katsoa jotain hyvää filmiä, kuten esimerkiksi Speed. Ei vaan, en mä tätä nyt uudestaan kyllä katso, että katsotaan jotain muuta tällä kertaa. Gimme speed, gimme speed, gimme speed.